Tervetuloa taas tänne Mankola Pro Tourille. Täällä on selostamassa äänessä Seppo Hovi ja Pauli Mäkipetäjä. Tervetuloa Pauli. Eli tosiaan Mankolassa Jyväskylässä ollaan ja tässä meidän kilpailijat tuleekin. Tuomaa, paikallinen ammattilainen, pyöritys onnistuu. No joten. Pyhäjärven kotoisin Velma Suuruus, paikallinen legenda. Ja sitten hieman nuorempaa kastia Junnu Kartio, tuolta Palokan kasvattaja pääasiassa on hän. Ja nykyään vaikuttaa jyväskyläläisessä frisbeegolf-skeneessä erittäin laajasti. Kyllä, ja Junnu rakastaa noita koreja varsinkin. Mennäänpäs ensimmäiselle väylälle, eli väylä 1, semmonen noin 100-metrinen. Kevyttä suoraan voi heittää, hyssillä kaikista varmin laittaa mukille kiekkoja. Joo, ja lisäisin vielä sen verran, että hyssehän tässä vaatii kyllä kovaa kättä, että sitähän pojat heittää tuon korkean heinikon ylitse kovakätisimmät, että siinä sitten aloittelijat ja amatöörit joutuvat tyytymään safety-heittoon, mutta Junnu siinä lähtee kyllä hakemaan rohkeasti sitä heinikon päältä ja ihan hyvin näyttää onnistuvan. Kyllä, hyvin tulee tosiaan ihan 10 rinkiin ehkä jopa. Katsotaan miten Tuomaa heittää. Samanlaista linjaa, mutta vielä kovempaa heinikon yli. Aika kovaa hysse oli siinä. Oli kyllä esimerkillinen heitto kyllä tähän haastavan aloitusväylään. Siinähän Tuomaa on jo 10 ringissä ja aika mallikas putti on kyllä kieltämättä. Sinne menee, mutta katsotaanpa. Junnun kiekko on vielä lähempänä. Onko? En tiedä. On siinäkin kyllä, onko se 10-12 metriä ja ai kyllä tuuliko siihen vähän nappasi, että yläpantaan se osuu sitten. Joo, aika ilkeä oli toi ylärimaa osuma tuossa. Joo, kakkosväylä tosissaan mä voin ottaa tämän haltuun, niin iso taivasantsa jalkapallokenttä siinä kuumottelee ja erittäin synkkä ja tiheä metsä oikealla puolella ja väylällä pituutta semmonen 210 metriä ja Stendermani kuvaajana siinä näkyy ja hienosti droneella lentelee Slendermani siinä ja lähdetään katsomaan poikien avauksia tähän haastavaan kakkosväylään. No niin, siellä Tuomaa avaakin ja melkein kameramiehiä. Kyllä siinä joo. Vajaa parisataa metriä siinä tultiin avauksella ylämäkeen vielä, että kova käsi on kaverilla. Junnu lähtee heittämään sieltä, kyllä kanssa on kova antsa, mutta nyt vähän pääsee lipeämään sinne kyllä nyt metsän puolelle. Joo, siinä oli jo niin kun heitto oikean tyylin, että tuohon pitää antaa kovaa antsa ja antaa liitä korille, mutta pikkusen tiukka oli linja. Sitten joudutaan tuolta 50 melkein puttaamaan. Kyllä, ja esimerkillisesti kuitenkin siihen 10 rinkiin tulee kakkonen, että sitä pääsee sitä paria hakemaan. Ja Tuomaalla onkin sitten haastava lähestyminen kyllä, siinä on jyrkkä alamäki edessä. On siinä jotenkin, katsotaan, että kummalla siinä kannattaisi heittää. Poreen vaan päkkäriä, mutta Oi, kyllä on esimerkillinen haku kyllä. Erittäin hyvä runi sinne tulee. Hyvin se menee ihan nepillähän tuo. Nostoputti. Ja sinne. Kyllä. Tuomaa on tunnettu myös näistä kovista, tai hyvänä puttaajana, kuten myös Junnukin, että siinä pojat pistää 10 ringin sitten laitamilta molemmat esimerkillisesti sisään. Varmaa tekemistä. Tällä hetkellä Tuomaa yhden alle ja Junnu nollissa. Mennään väylälle numero 3. Siihen kans pieni antsa pitää heittää tosiaan ja se liitää mukavasti tonne korille kivikkoon. Tämä on niitä lyhyitä väyliä täällä Mankolan Pro-radalla, että pituutta sellainen noin 100 metriä. Tuomaa sieltä ensimmäisenä ja hieman suora, mutta kyllä se siihen tulee. Olisiko vajaa parikymmentä metriä puttia läville? Kyllä siinä foreilla kokeiltiin, mutta matalaksi jää ja Junnu näyttää miten heitetään. Ilkeä kanto-osuma, mutta aivan nostolla silti. Siinä Tuomaa parikymmentä metriä ja haaralta joutuu laittamaan. Ei ole helppo putti lainkaan ylämäkeä vielä. Ja
aivan käsittämätöntä, aivan uskomaton suoritus, mutta kyllä. Ammattimiehen elkeen laittaa sisään. Ja Junnu. Kyllä, meinas takaa tulla, mutta kyllä, korit on antelijalla päällä tänään. Ja siitä siirrytään väylälle 4, ja tämä on näitä haastavampia väyliä täällä Mankolan tiheällä haastavalla metsäradalla. Tähän optimaali heitto on joko todella korkea jyrkkä hysse, taikka sitten kuten pojat tässä todennäköisesti näyttävät, niin fore antsa. Noin 150 metriä pituutta tällä väylällä. Ja Tuomaa sitten lähteekin sitä fore antsaa meille näyttämään ja katsotaan, että miten hän suoriutuu tästä haastavasta pitkästä väylästä. Kyllä, siihen tosiaan pitää antaa kunnolla antsaa ja vakaalla kiekolla, että se jaksaa sitten kääntää tuonne korille takaisin. Siinä nähtiin, että matalaksi jää ja pitkää haastavaa puttia. Junnulla sama kaava. Näyttää vähän esimerkkiä, että miten se pitäisi, no mutta liian sisään. Joo, Junnulla oli tuossa Myllyjärven seurakunnan pastorilta ostettu Jeesus tämpätty MD5 ja vähän puuhin ottaa, mutta on hieno. Oi. Ja sieltä Lempäällä kirjeenvaihtajamme antaa oman näkemyksensä asiasta. Ja no, Tuomaa laittaa sinne parikymmentä metriä ylämäkeen eikä tunnu missään. Hyvä, että jaksaa edes tuulettaa. Semmonen oli. Päästiin Starframein äskeisellä väylällä ja nyt vuorossa väylä 5. Tämähän on holariväyläksikin kutsuttu väylä. Pitäisi saada ihan mukille tai jopa koriin heitettyä. Ei ole kuin semmonen 110 metriä ehkä matkaa. Katsotaan miten Tuomaa suoriutuu. Joo, kyllä tämä on niitä väyliä, mikä ehdottomasti harmittaa, jos ei avauksella olla sisässä. Ja no, vähän se nyt epäonnistuu kyllä, että eihän se sisään mennyt. Ja katsotaan, laittaako Junnu siitä putteria. Totta kai paikaltaan heitetään näin lyhyisinä. On kyllä aivan luokaton. Uskomaton avaus. Ei voi käsittää. Sinä kyllä sattuu jotakin. Mutta siinä pikku grippiä ehkä saattoi olla. Se jäi niin oikealle puolelle koria. Puttia semmonen 15-20 metriä ja kyllähän nämähän nyt laitetaan totta kai sisään oman tason kaverille. Ei mikään homma. Loistava suoritus Junnulta. Katsotaan miten Tuomaa selviytyy tästä väylästä. Parikymmentä metriä matkaa korille ja ai. Todella harmillinen putti missä. Kyllä, siinä eleet kertoo paljon, että harmittaa, että ei noita tuollaisia, niin ei kyllä Tuomaakaan kesässä kovin montaa laita ohitse. Ei, tuolla väylällä paari on pahinta mitä voi tapahtua. Siinä Junnu otti tosiaan vähän kiinni. No, nyt on väylä numero 6. Tää onkin jännä. Siinä on suht suora linja, mutta hysselinja on myös. Ja tää on kyllä aika haastava. Tuo oja on tossa niin piru. Se on noin 150 metriä ja lopussa on tuo todella syvä rotko sitten, mikä kyllä on kiekkoja syö. Että no, Junnu lähtee sitä rystyltä hakemaan ja se johonkin kyllä puuhun osuu jo aika ilkeä paikka tuonne vasemmalle. Katsotaan mitä Tuomaan lähtee taikomaan vuorostaan tähän haastavaan väylään. Ja riittääkö jopa vähän pitkäksi? Onko vähän pitkänä jopa? Joo, siinä Tuomaa taas kameramiehen yliheitto tuolta hysselä puiden välistä ja jokseenkin pääsi korille asti. Mutta Junnulla erinomainen lähestyminen. Tuosta kyllä hankala paikka. Katsotaan miten Tuomaa selviää. Ei sanat riitä kuvaamaan kyllä tätä kaverin puttaamista, että maailmanluokan tekemistä kyllä kerta kaikkiaan. Oli siinä tyytyväinen kaveri kyllä suoritukseen. Tästä nyt Junnulle paari, mutta niin näillä mennään eteenpäin. Väylä numero 7, erittäin haastava, noin 250 metriä heitetään tämän heinikon ylitse. Ikoninen päätösväylä. Nyt koronatilanteesta johtuen yleisöä ei ole paikalla näissä kisoissa laisinkaan, mutta varmasti kotikatsomoihin välittyy tunnelma, mikä täällä on ollut läpi kisaan ja varsinkin tämän kyseisen kierroksen huippuheittäjät ovat antaneet kaikkeensa ja siinä Junnu lähtee viimeisen avaukseensa ja käsittämättömän pitkä heitto.
aivan uskomaan. Se menee jopa sinne perämetsään. Kyllä aika... On. Vauhdit oli kuin Konraatilla konsanani. Aivan kauheat. Tuoma jotain nyt hirveitä vauhteja, mutta katsotaan miten suoriutuu. Joo, Tuomaa lähtee selvästikin kontrolloidummalla pelillä liikenteeseen ja lähtee hakemaan aivan käsittämätön. Kyllä siinä oli esimerkki, siinä oli maailmanluokan heitto. Kyllä ei sanat riitä kuvaamaan kyllä tätä suoritusta nyt laisinkaan. Junnu on aika ilkeässä paikassa kyllä vai mitä mieltä on Seppo? Kyllä päädyttiin tuonne takaa metsään. Se oli niin kauhean pitkä sen heitto, että... En ole urallani kertaakaan nähnyt, vaikka monia Pro Tourin kisoja on täälläkin pelattu, niin en muista nähneeni avausta, joka olisi päätynyt noin pitkälle tällä kyseisellä väylällä. Hyvä lähestyminen siinä junnulla. Pirkko olisi ollut ehdoton bonus, mutta niin... Katsotaan miten... Päästäänkö baariin? No helposti päästään. Kyllä siltä kympiringin laitamilta laitetaan se baariputti sisään ja vähän on pettyneen oloinen. Mutta Tuomalla on siinä... No, eihän tässä enää jaksa edes yllättyä kyllä. Nostohan se oli. Lopulliset tulokset. Tuomaa -5, Junnu -3. Helvetin tiukka kisa. Ei voi muuta sanoa. Kyllä siis erittäin kovatasoinen ja ei tämmöisiä tuloksia niin kerta kaikkiaan tällä kärdalla niin ei näe muuta kuin tällaisissa kovissa